Niinistö tietenkin on illan ehdoton voittaja, mutta muina voisin sitten nostaa Haaviston, joka kumminkin Niinistön rinnalla ainoana ehdokkaista sitten sai kaksinumeroisen kannatuksen lunastettua vaaleissa. Toki hänen tähtensä on himmentynyt edellisvaaleista, mutta silti selvä kakkonen. Toiseksi nostaisin Laura Huhtasaaren, joka sai puolueensa koko nähden oikein hyvän kannatuksen, eli hän menestyi huomattavasti paremmin kuin keskustan ja SDP:n ehdokas ja sai aktivoitua puolueensa äänestäjät vaaliurnille. Vaalien häviäjä olivat SDP ja keskusta, erityisesti puolueina, eli heidän ehdokkaansa saivat historiallisen huonon vaalituloksen. Näille ehdokkaille itselleen tämä vaali ei ehkä ollut niin paha kuin näille puolueille, eli Tuula Haatainen todennäköisesti tulee nousemaan SDP:n ministeriksi, mikäli puolue tulee hallitukseen, tai ehkä jo ensi kuussa puhemieheksi. Myös Matti Vanhanen henkilökohtaisesti hyötyi, hän sai hyvin paljon kehuja tämän kampanjan aikana. Mutta tämä ei tietenkään poista sitä, että puolueiden kannatus oli erittäin heikko ja varmasti aiheuttaa paljon jatkokeskustelua niin puolueen sisällä kuin sitten myös mediassa.